niin huusteista. Sama mappi uudestaan. Katsotaanpas, mitä se nyt sanoo tästä mappista. Joo, tosiaan. Nyt me testaan niinku eroja siitä, että mitä se olikaan tässä PC-versioon verrattuna PS1-versioon. Et se yksi on ero ainakin heti, että nää puhuu jotain ihmeen sijasaksaa Simpsis-tyylillä. PS1-versiossa ne puhui ihan englantia. Ja ne jopa kuulosti, ne ääninäyttelijät ihan samalta, eli en mä tiedä minkä takia sinne PC-versiossa puhutaan roskaa. Se oli aika outo juttu. Eli se oli jopa parempaa niinku pleikkarilla. Ja sit mä oon tietysti vähän aikaa sitten just pelannut tuolla tolkkiksen luon, että mä en oo niinku ihan sellainen pellolla, että mitäs tässä nyt oikein piti tehdä, kun tässä piti niinku oottaa, että palikka. Et toi niinku päästää sut. Mikäs tää onkaan? Kuitenkin nyt mä oon käynyt jo kerran tässä levelissä, eli mä oon kerännyt osan näistä romusta, niin nyt mä pääsen nopeammin ohi tästä roskasta. Mä vaan niinku näytän, että mitä niinku selitin siinä. Tätäkään mä en jotenkin muista, että oliks PS1 tällaista kohtaa. Osa näistä mapeista niinku on siinä PS1-versiossa, ja sit osa on vaan niinku raasti ihan muuta. Eli parempaa täällä PC:llä. Pleikkariin verrattuna Quake 2 on esimerkiksi sama juttu. Et osat sä tunnistaisit kyllä. Mut sit tosiaan osa on tämmöset ihan erilaista. Ja sit tässä oli semmonen yksi. Oliks se tää minne piti? Jotenkin tästä, no tää on aika pientää peli, ettei tästä nyt ihan mihin vahansahansa vois sekoilla ja eksyä johonkin. Tää peli tuntui kyllä semmoset tosi paljon isommat pelit jostain syystä, mitä tässä olikaan. Se johtuu ehkä siitä, mitä nämä mapit oli. No niin, mä hain jo sen yhden jutun tuolta. Eli nyt mun pitää vaan tänne laatta liikkeen lähteä hyppimään. Mitä mun piti selittää? Jotain tietoa tästä pissiin. Kerrot, mun pitää vaan tosta paskaa johonta. Okei. Okay. Toi sanoi, tos äsken luki pro-tippi, niin kuin press space to go faster. Sitten tässä ohjaamiseen soimitaan space. Tässä on niinku sekoitettu tietokoneen sanasto ja niinku kontrollerin sanasta. Ja sit mun piti tää kontrollerikaan ei toiminut suoraan, niinku se väitettiin, että se toimii. Se piti käyttää semmoista third party fixiä, että se kävi edes toimii. Ja nyt tässä on sekin ongelma. Tän mä saan nyt, jes. Tässä on semmonen ongelma, niinku, että tossa yläpalkissa näkyy toi tommonen valkoinen palkki, kun kato, mä en saanut sit toimii sitä fullscreeniä. Eli nyt mä niinku nauhoitan periaatteessa työpöytään, eli tää saattaa lakittaa senkin takia. Mut sekin oli joku ihme juttu, että Windows 10 vissiin oikein vaan siellä, että ei toimi vaan jotkut pelit, mutta ne pitäis ilman, että käy rämpläämään tai ihmeen roskaa niinku. Joo, mä oon koittanut kaikki fiksit, että tossa on tommonen neliö ja palkki, että pistä toi nappi, näppä, mä oon kaikki ne kokeillut. Se vaan oikeesti ei hermot riitä tällaiseen paskajauhintaan. Siis tää paikka tuntuu siltä, että ihan kun tässä olisi ollut joku secret, kun tossa oli tää niinku. Mikä tää on? Jossakin oli semmonen, että piti heittää johonkissa. Ja sit näitäkään voi muuten näitä nappeja vaihtaa ollenkaan. Et ne napit on ne mitä, täällä on secret ainakin, joo tosi siisti. Et nää napit on niinku pultattu semmosiksi pakolla, mitä se niinku haluaa sulle itse antaa. Eli niinku tää Xbox 3 ohjaan, eli tää niinku, ootahan, olis tässä joku minuutta pysty heittämään. Kuitenkin tää niinku ampuu A:sta ja hyppää B:stä ja sit sun pitää painaa X:ää ja Y:tä, että sä saat tän niinku tällasen. Se on ihan erilainen oli pläikkari. Se oli, että näistä liipasi, mistä se kuvakulmakin liikkuu. Mut kai tätä syntää pystyy pelata jotakin tälläkin. Okei. Okay. Eli tää kuuluu sitä tyliin ääntä. Ja tässä jossakin lähetyyli pitäisi olla sit kaiken järjen mukaan niinku semmonen pelastettava appina. Mut tää tietokone on niin erilaista, niin en mä jaksaisi etsiskellä niitä, että nekin saattaa olla ihan jossakin kuullessa. Verrattu mitä ne oli niinku PSX:llä. Oho, aika hyvin veny tuo kuvakulma. Ja sitten täällä oikea tatille ei voisi tätä kameraa liikuttaa, se oli varmaan liian kehittynyt sen aikaisemmin, kun se on kontrolleriksi. En mä tiedä minkä takia, että onhan tässä nyt, kyllä tää nytkin toimii niinku yhdellä tatilla. Mut miksi sitä sit voisi toimia kahdella? Ei mitään logiikkaa siinäkään.
Tuonne ei vissiin pääse kerta. Enkä mä muista, että tässä mitään superhyppyäkään oli tässä pelissä. Superkuula tässä oli kyllä. Mut... Ehkä sit se on vaan tänne näin ja turpa kiinni. Mä veikkaan, että tuo oli niinku secret. No niin, nyt tässä oli tää läppä katskene. Mä sanoin ihan jutun. Tätä katskene ei oikeesti oo edes pleikkarilla. En mä muista ollenkaan tätä. Sijasaksainen vääntää tässä, mutta täällä, kato, kohtaessa on semmonen aika outo yhteensattuma. Meidän yhdestä Project KJ:stä. Toi selittää tos jotain roskaa. Niin, nyt se... Toi on niinku tuolla tainutettu näet tota. Se oli vissiin jotain, en mä tiiä, jokohan se Megaforce. Se, tossa kato niinku pro-tippi, että tossa on niinku valkoista ja punaista tekstiä, että se tarvii life potioni, eli ES. Sit se on oikein valkoinen ja punainen teksti, eli tää löytyy ES, idiotti. Eli mun pitää mennä johonkin Marshes of Cave of Bad Dreams, ja siellä on joku tosi evil jonne, kuka on pöllynyt viimeisen ES-tölkin. Niin, se name pitää tietää, se ES, se on se salasana sen. Ei, toi vaan ES. Noniin, kato Elixir, se sanoi Elixir. Mä tiesin, että se on sitä Elixir 35, niinku Project KJ:ssä. Keli toi tarvii sitä. Muuten se ei saa voimia takaisin. Näytti siitä, että toi lagittais tossa. Ja tätä mä en tajua, minkä takia tän sanosan, että mun pitää mennä jokin Cave of Bad Dreamsiin niinku. En oo oikeesti tajunnut kyllä tota juttu. Kun niinku tästä PS-versiosta sä pääset niinku eteenpäin tästä, jos sä pääset tänne. Mut sit tässä on niinku, et Cave of Bad Dreams. Niinku, ei täällä se oo koko paikkaa. Niinku tyyli, et okei. No, täällä voi puhua sille ukolle. Eli mä oon saanut kaiken, no mä pääs meidän käymään täällä. Tällästä, mä näytän tämänkin paikan, mikä ei oo. Mä tiedän tän osan tästä loresta. Tää paikka tässä, niin toi osa on pleikkarilla, mutta tää ei oo. Eli nyt kun mä menen tänne, niin kato, täällä on se Cave of Bad Dreams äijä. Mitäkö se nyt sanoo mulle? Se on semmonen niinku yksilmäinen molopää. Noi tommoset maisemat on hienoa, kun ne tekee siitä niinku, et ihan jotain isomman näköistä, isompaa tää mesta, vaikka se on tommoset niinku palikkalaattaa vaan. Mä dikkaan näistä superisoista viidakosta tosi paljon tällaista kuulaista mestoista. Tätä paikkaa ei ollenkaan, missä mä nyt oon, niin ei ollut pleikkarilla. Ja sit tätä varsinkaan, missä selittää tää roskaa. Noin tärstäviä molopait kyllä oli. Niinku eri mopeissa. Sanokohan se nyt jotain erilaista? Kato, toi on se, kuka on niinku siellä Cave of Bad Dreams. Siis nyt se vilkuttaa, että hei hei, no niin päästääks se nyt mut sinne sitä. Aha! No huhhuh. Nyt se päästään mun TS:lle näävään. Ja tämmöstä ei todellakaan ole tässä läikkärin. Ihme juttu. Sun piti tietää se ES:n nimi. Tuossa ratkaisu kaikki näin kutsuneen. Tää on vissi joku jonne, mikä on vetänyt vähän liikaa Megaforcea, siksi se näyttää noin trollilta. Noi oli ihan eri kohdassa. Tai noin, noni. Tää mappi kyllä on siinä, mut ei sinne tolleen nimittäin päästy kylläkään. Mitä kutskenee ei olla. Tässä on muistaaks joku musiikki, soikohan se musiikki kohtassa? Joku ja nyt metsästetään sitä eliksiiriä, eli ES. Ei tässä ollut sitä samaa musiikkiakaan. Mä pistin musiikit hiljaiselle. Mutta en mä kyllä todellakaan kuule mitään musaa. Onko se sit liian hiljaisella? Kyllä se olisi kyllä pitänyt kuulua, kun mun selostus ei ton roskamikin kuulu muuten, jos näen, että on liian kovalla. Se on se idis, minkä takia mä pistin aika hiljaiselle. Kyllä nää fucking... Niinku...
äänetkin kuuluu hyvin. Toi oli muistaakseni aika siistiä. Nyt mä oikeesti kusen tässä. Kun se automaattisesti lähti irti tosta. Jos tätä vertaisi jokin God of War, mikä on laatukakkaa, niin eihän se siinäkään tee sellään vammaisesti. Et se niinku irtoo seinästä yhtäkkiä. Siinä olikin kaikki tyyli tehty oikein verrattuna tällaiseen pelin tämmöiseen action adventureen. Niin noin oli sellaisia niinku 2D-tä noin tommoset piikit tuolla, mutta ne on niin semmoinen siistis tehty, että ne näyttää vähän niinku että ne olis 3D-tä. Nää roskapalikat tippu tietenkin. No silmät on niinku mustat laatat, mut ne jos olisit kuopat ollenkaan, se tehdään nyt pystyy tossakin tommonen kuoppa, mikä on laatta. Mut sellaista, että teho pystyy yleensä säästämään. Pistää on semmosen laata siinä, mikä on tarpeeksi siistin näköinen, niin se näyttää niinku ihan kun se olisi 3D-tä. Okei se on. Oikeastaan ne maisematkin on semmoinen. Se tekee hienompaa ja isomman näköistä tässä, vaikka tää on semmoista palikkaa. Tää peli käytti tyyliin samaa enkineä kuin se Coin Conquers. Ja sit mä taas kuolen. Missäköhän ne checkpointti jotenkin? Tai siis sitä mä en ainakaan muista, että mistä ne näkyy. Aika tyhmä, että sitä ei tiiikin. No niin, nyt sä sait checkpointin. Mut niinku Crash Bandicootissa on ainakin pro-tippi tehty hyvin, että nyt kun saat checkpointin, niin se on kans huomaa, että sit sä saat sen. Tuollainen niinku puolen ruudun näköinen checkpointti logo siinä. Tää oli ainakin aika arstava mappi. Sitä mä muistan, että tässä piti, no jos tää on aika samalla tehty kuin se yksi pleikkari yksi mappi, niin sit tässä piti kävellä hitaasti ja heitellä semmosia piece of shit kuulia. Sitten aika outo juttu, että tämmösiä niinku kärpäsiä, eli lummeja pitää kerätä, vaikka niinku, en mä tiedä, minkäkään takia ne lummit on niinku jumissa ilmassa, miksei ne pysty lentää tai poistaa johonkin. Ja sitten se oli semmo, että jos et sä löydä kaikkia niitä lummeja esimerkiksi tästä yhdestä maasta, sit sä et pääse ollenkaan siihen maan niinku bonusmappiin. Niin sit tässä pelissä oli tyyli joka ihmeen mapin jälkeen melkein bonusmappi. Ja se oli kyllä tosi paljon lisää kontenttia verrattuna PS-peliin, missä oli tyyli, olikohan siinä 3. Tai pari ainakin semmosia bonusmaita. Yksi oli ainakin semmonen, missä juoksemeltiin niinku kilpaa jotain semmoista. Mut sinne vissiin tarvii olla tietty määrä lummea, joo. Mut se ei ole semmonen niinku, että se ei tullut levelin jälkeen, se oli erikseen siinä mapinsa vai. Sit siinä Illuminati-pyramiidi. Missäköhän... Ai niin jo tänne näin. Toi oli vitsi. En mä nyt luule, että se mitään sellaista. Ja sit toi kolmio on semmonen kuutio. Pyramiidi on semmonen niinku yksinkertaisin 3D-muoto, mitä sä voit tyyli tehdä. Sitten toi pallokin on niinku laatta. Ja se säästää ainakin tehoa. Eli kaikki on yhtä palikkaa. Ja nyt tässä piti just lähteä etsiä niitä kuulia. Ja sitten piti muistaakseni raahata sen tänne semmoinen vammasäärästymistä.